Kuvittele. Sali aivan täynnä yleisöä. Sitten yleisössä lähtee pieni semmonen vaate, vaate. Tänä iltana vaate! Mä oon Ella. Oon toisella luokalla. Meillä on mukava opettaja ja mukava luokka. Tai oli. 7 × 6. 7 × 6, se on pieni metsä. Koska opettaja on päättänyt, että meidän on osattava kiertotaulu. Pidä huoli siitä, että Pate oppii sen kiertotaulun. 2 viikon päästä mä pidän kokeet. Pate on pulas ja me autetaan sitä, eiks niin? Laitetaan täyteen. Tästähän tulee suurmenestys! Paten tähti on nousussa. Entäs se kertotaulu? Paten manageri sanoi, että sen ehtii kyllä myöhemminkin. Manageri? Jos yksikin teistä epäonnistuu kertotaulukokeessa, niin kaikki teistä jää luokalle. Jos Pate oli kerran rockistaro, me oltiin tietysti sen bändi. Pelkkä julkisuus ei tee ketään onnelliseksi. Kaikki järjestyy. Koko levy-yhtiön tulevaisuus on vaakalaudalla, tajuat sen!